Terveisiä taas tätä Kekkospuistosta. Eilen illasta saavuin tuohon Kiilopäälle ja sitten puolilta öihin tähän nukkumaan. Ajattelin tämmösen ihan lyhkäisen reissun tässä nyt vaan heittää. Jos sitä kävis vaikka tuolla Luirajärvellä saunomassa ihan vaan. Hiihtelis sitten takaisin. Naatiskellaan. Mutta joo, minä syöpäsen tämän leivän tästä ja sitten lähden hiihtää kohti Tuiskukurua. En kyllä muistanut, että nousukarvalla viritetty mehtäsuksi voi luistaa oikeasti näin hyvin. Siis tämä on melkein jo liian helppoa. Eilen piti tuolta tunturista laskeutua siihen laavulle, niin umpista pitkin, niin olihan se eri työlästä. No, ehkä minä tyydyn menemään tätä latuuraa pitkin ainakin vielä, enkä siirry tuohon metrin päähän hiihtämään. Nyt sitten tää reitti tästä nousee ylös tuonne Vintilätunturiin ja sieltä sitten kohti Tuiskukurun autiotuppaa. Mä luulen, kun kahtoo tätä mehtää ympärille tässä, niin siellä voi olla tunturin päällä melko komiat tykkymaisemat. Ai, nyt tulee tämmöstä kunnon infarktileipää. Jäiset juustoviipaleet siihen vielä. Minä en tiedä, ehkä minä en laita voita enää kuitenkaan tähän leipään. Jos sitä... Onko jäässä? No, on jäässä. Ei pistetä ketsuppia sitten. Pekonia alla ja päällä. No, otetaan vähän puuroakin kylkeen. Kirpsaka oloinen aamu. Katsotaanpa mittariin. -26. Se voi olla ihan mukava päästä tänään saunomaan. Joo. Luirajärvi 8.
Ai. Siinä on Luirijärven Hiltoni. Vaikuttaa sitten ei ole ketään paikalla. Tässä on mittari näistä. No ei saa kuin -20. Tähän mä nyt ajattelin, että mä Hiltoniin jää yksi. Ja tässä nyt vähän joutuu tätä tuppaa lämmittämään tälle 2 päivään ollut ketään muuta. Mutta sitten tästä on kuten lyhyt matka saunaa. Saunaa lämmittää. No niin. Kenen mielestä tämä oikeasti oli hyvä idea? Ui kauhia! Eihän se ollut eskylyymää. Jaa, se naapuri näköjään tuli pihaan. Pitäisköhän käydä morjestamassa? No en tiedä, ei tuo kyllä näytä kovin puhelijalta kaverilta. No niin, se olisi mulla nyt lähdössä sitten jo liikkeelle paluumatka. Ensimmäinen etappi olisi hiihtää omia jälkiä takaisin sinne Tuiskukurun kämpälle. Mullahan kävi siellä semmonen nolokämmi, että unohdin tuon juomavesiastian tyhjentää siellä tuvalla, niin pitää lähteä nyt mahdollisesti sulattamaan sitä ja tyhjentämään. Jospa se ei olisi ihan umpijäässä. Muuten saa taas vieraskirjasta lukia, että joku on unohtanut vesiastian tyhjentää. No tästä ei pitkä matka sinne ole. Ja pitää katsoa, että jos siitä sitten tänään jatkas ehkä Suomun tuvalle yöksi. Mahdollisesti katsotaan. Tuli nukuttua aika pitkään ainakin tuossa, että pimiähän se varmasti tulee. Ui kauhea. Tuosta lähti 2 metrin päästä maasta niin kiepistä ukkomehto. Saattaa olla, että pikkusen huusin. Hirviä. Siinä silloin kolo.
Joo, tiedättekö sen tunteen, kun näkee painajaista ja sitten herää siihen omaan huutoon, niin nyt tuntuu vähän siltä. No niin, mennäänpä katsomaan mitä vesiämpärille kuuluu. Hyvin on jäässä. Mutta ei vähän umpi jäässä. Melkein sulaa. Pikkusen on vaan jäätänyt tuosta pinnasta. Ei paha. Sitten lounastauko. Nyt jatkan tästä sitten ihan vaan omia jälkiäni niin kohti suomunruoktua. Pikkusen olisi houkutellut lähteä kiipiämään tuosta tuvalta suoraan tuonne tunturiin. Mutta aurinko jo laski ja tuolla yllällä ihan kauhean hyvä näkyvyys on tällä hetkellä muutenkaan, niin jänistin sitten. Ja tästä on vielä 14 kilometriä tuonne suomunruoktuun. Jotakin semmoista mystistä tässä on kyllä hiihtää täällä hämärässä täydessä hiljaisuudessa tämä tykkymetsähalaki. Täällä ei oikeasti ketään missään. No jos ei lasketa että porot on aika aktiivisesti tätä latu-urraa käyttäneet kulkemiseen. Hyvää yötä. Lähdin nyt tuosta suomunruoktulta hiihtelemään ja ajattelin, että menen tästä melko suoraa reittiä tuonne Rautulammelle. Siinä on muuten komia nimi paikalla. Mutta tämähän tarkoittaa sitä, että tässä on edessä vähän lunta. No kyllä se pitäisi helpottaa, kunhan pääsee tonne tunturin päälle. Mutta on tekemistä. Tuokin pulukka kaatuu niin 10 metrin välein. Ei sitä ole niinkö mitään hyötyä nostaa edes pystyyn välillä. Mutta vapaa on vain umpihanki. Joo, ei kyllä se mahtaa helpoi olla, kun jättää tämä
ahkion tässä pois ja hiihtää itselleen paremman ladun tonne ylös. Sitten käy taas hakemassa puluka. Kylläpä keveeni. Tämä muistuttaa vähän labyrinttiä. Mistä täältä ahkion kanssa oikein pääsee menemäänkään? No niin, sinne meni meikän lounas. Yhtään lusikallista en ehtinyt ottamaan. Tyhmä mies, kun lipesi käsi. Enpä ole ennen näin hienossa paikassa syönyt jäistä makaronia. Kyllähän tänne kannatti nousta. Mä en oikeesti tiedä, milloin minä olen viimeksi ollut näin hienossa paikassa. Aivan uskomatonta. Sen verran täällä yllällä käy vinkka, että ei ole mikään lämmin kyllä, mutta oikeesti tekee mieli vaan hiihtää hitaasti ja immettämään kaikki täältä. Ei voi käsittää. No niin, perillä ollaan. Tässähän Rautulammella silloin vielä kun edellisen kerran on käynyt joku vuosi sitten, niin tässä oli silloin päivätupa. Mutta se hiljattain paloo poroksi. Aikohan ne tähän autiotuva pystyttää tilalle, että se on kyllä hieno homma. Tähän on nyt kuitenkin sitten ennen kuin ne saa uuden tuvan rakennettua, niin pistetty tämmönen teltta taukopaikaksi. Liikastaanpa sisälle. Kamiina löytyy ja vähän on ihan kodikas kyllä.
Kyllä tässä illan viettää. On kyllä muuten aivan todella mahtavaa tää jurtta täällä. Lämpenikin tosi nopea, niin mä saan tässä kamppeet kuivattua. Tuli kuitenkin jonkun verran tuolla umpihangessa hikkoiltua. Tässä on oikeasti asennetta. Minä haluan kans tämmösen. Näin se tämäkin vaellus lähenee nyt loppua. Tässä on enää eessä viimeiset suihkimiset tästä Rautulammelta tuo tunturi yli takas kiilo päälle. Tämä on kyllä ollut yksi parhaita vaelluksia, mitä on tänne Kekkospuistoon tehnyt. Pakko vaan myöntää. Eilen tuli vielä ne melkein täydelliset kelitkin, niin ei voisi olla kyllä paremmasta enää väliä. Ja vaikka hiihtelinkin tässä tämä puiston todennäköisesti suosituimman väliin kiilopää luiro, niin en nähnyt kuin ihan muutama ihmisen vai. Tässä ei ole vielä sesonkin alkanut. Rauhassa on kyllä saanut olla. Mutta eipä se kai muuta kuin meikä lähtee lipsuttelemaan. Mutta ei se oikeasti tämä hienommaksi mene täällä. Mitä nyt vähän upottaa. Siinä oli tuvalla niin yksi mukava pariskunta kanssa ja tarvisivat mulle tuoretta sämpylää. Voi että siihen vielä voita päälle, niin on se hyvä. Miten siinä noin kävikään? Oho. On aivan todella ärhäkkää tää chilitonnikala. Joo, tämmöstä tämä on tämä itsensä kuvaaminen. Oho, mennään utiladulta. Oh.